Mä oon Jasper Pääkkönen ja perhokalastaja, harrastanut perhokalastusta nyt yli 20 vuotta. Mulle kalastuksessa kaikkein tärkeintä on nykyään oikeastaan semmoinen yhdistelmä niin kuin täydellistä hiljaisuutta ja sitten toisaalta niin kuin mielettömän hyvän fiiliksen yhdessäoloa kavereiden kanssa ja hyvien ystävien kanssa. Ja tuntitolkulla kuulet ainoastaan sen joen virtaavan ja oot yksin omien ajatustes kanssa, niin se yhdistelmä, siinä on jotain todella maagista. Siinä on jotain erittäin hienoa. Suomessa ei ole ikinä millään tavalla keskitytty kalakantojen suojeluun. Ei oikeastaan edes tiedostettu tai ajateltu, että niitä tarvii suojella. Vaan kalat on niin kuin tavallaan Suomen kalapolitiikassa aina ollut vain tämmöistä niin kuin vedenviljaa, jota voi niittää ihan niin paljon kuin jaksaa. Ja jos ne nyt on loppumassa, niin istutetaan tankkiautosta vähän putken päästä lisää taimenia jokeen. Tosiasia on se, että lähestulkoon kaikki meidän tärkeistä kalakannoista on joko äärimmäisen uhanalaisia tai erittäin uhanalaisia tai vähintäänkin vaarantuneita. Niin jotain on tehtävä, asioiden pitää muuttua. Ja musta on ollut mahtavaa huomata se, että sanotaan niin kuin 2000-luvun puolella niin on selkeästi tapahtunut tämmöinen murros kalastajien ajatuksessa ja tavassa niin kuin suhtautua koko tähän harrastukseen ja kalakantoihin. Ja se, että yhtäkkiä ollaan niin kuin ymmärretty, että meidän kalakannat on huonossa jamassa ja sitten tavallaan kalastus on muuttunut enemmän siihen suuntaan, että tämmöinen valikoiva ja vastuullinen kalastus on nostanut päätään ja siitä on tulossa oikeastaan niin kuin, tavallaan niin kuin standardi. Tavallinen kalastaja voi kantaa oman kortensa kekoon sillä tavalla, että noudattaa näitä vastuullisen kalastuksen periaatteita. Eli ottaa saaliiksi niitä kaloja, jotka kestää, kalakannoista, jotka kestää sen kalastuksen. Ja ennen kaikkea suosii tämmöisiä niin kuin hyvinvoivia kalakantoja, niin kuin haukia ja kuhaa, ahventa. Sitten taas tavallinen kuluttaja voi tehdä myöskin vastuullisia ja eettisesti oikeita ratkaisuja sillä, että ei osta kaupasta uhanalaisia kaloja. Osa meidän kaupoista ja kauppaketjuista ikävä kyllä vieläkin myy uhanalaisia kaloja valikoimassa. Tavallaan se kertoo siitä, että miten eri tavalla kaloihin suhtaudutaan kuin mihinkään muihin eläimiin. Eihän kukaan voisi ikinä ajatella ostavansa saimaannorppaa lihatiskistä. Se on niin kuin täysin absurdi ajatus. Kaikkein helpointa on se, että WWF on olemassa tämmöinen kuluttajan kalaopas. Nettiin WWF:n sivuille sieltä löytyy kalaopas, jossa on hyvin selkeästi ja yksinkertaisesti lueteltu, että mitä kaloja ei ehdottomasti kannata ja saa ostaa ja mitä kaloja kannattaa sitten taas suosia niissä valinnoissaan. Kaikille kalastajille mä haluan tietenkin ennen kaikkea toivottaa kireitä siimoja. Ja sitten kun ne siimat on kireellä, niin mä haluan toivoa, että ihmiset muistaa nämä vastuullisen kalastuksen periaatteet. Eli muistaa, että meidän kalakannat on oikeasti huonommassa kunnossa kuin koskaan. Ja nyt on selkeästi se aika, että ne jotain pitää asialle tehdä ja jokaisen ihmisen pitää kantaa kortensa kekoon tässä asiassa.